Ja valmistautuu sitten Hanna Rantala. Valmistautuu Tarja Perälä. Ja Myppisellä tuosta pari viikon takaa 50 SM kulta normipenkissä. Näin suoriutuu Peria. Komeasti tästä nuskosta. Voida mitään, mutta nyt katsotaan Tarjalle ja annetaan. Ja hyväksytty nosto. Ja jotta nähdään, että mikään näköistä tukea antavaa ei ole mukana. Ja näin Heiralta onnistuu nosto. Aina ylös ja kädet suoraan. Hyväksytty nosto Terolle ja näin Tero aloittaa tämän kilpailun Suomen ennätys tuloksen lapsalta 22,5 kiloa. Maksimin voimapunneruksessa, joka on 182,5 kiloa ja tämä on Triston aloituspainosten 170 tänään. Ja onnistunut nosto komeasti Ristolta. Viiden luokkaan ensimmäisenä. Tää on noussut ja nousee nyt. Kunnolla vaatio paineita. Käydään saa. Tässä näin. Paljon ylös vaan.